mä rakastan voittamista ja en ole maailman paras häviäjä. Et kyllä se voittaminen ja se, että kun sä oot joukkueena tekemässä asioita, sä teet ihan järjettömän määrän tunteja sen eteen, että se joukkue menestyisi. Ja sitten kun sä pitkän aikavälin työn tuloksena saavutat jotain yhdessä, niin se tiimin pelaamisen tunne, kun se onnistuminen tulee sille joukkueelle sen sijaan, että se olisi vain itselle, niin onhan se ihan valtavan palkitsevaa. Mä oon tämmöisen haaveen esittänyt itselleni ja vanhemmilleni muistaakseni 4-vuotiaana, että musta tulee ammattijalkapalloilija. Ja muistan, kun isä mulle tokasu, että siitä vaan, se vaatii sitä aika paljon duunia. Kyllä se käytännössä katsoen tarkoitti ihan sitä, että mä vietin niitä päiviä, pitkiä päiviä siellä kentällä. Että ihan järjetön määrä toistoa ja treenaamista omalla ajalla joukkoharjoitusten lisäksi. Että tiedosti jo silloin, että jos sä haluat huipulle, niin ainoa tie on tehdä rajusti töitä. Muistan myöskin, kun ensimmäisen ammattilaissopimuksen tein, että miten hyvällä se tuntuu. Se tie ei jäänyt sitten lyhkäiseksi, että melkein 10 vuotta pelasin ammatikseen jalkapalloa ja saavutin sen unelman ja myöskin sain pukea sitten Suomen maajoukkuepaidan päälle, niin että oli sellaisia aika pikkupojan unelmia matkan varrella paljon, mitä sain toteuttaa. Mutta olin myöskin tietoisesti päättänyt, että opiskelen jalkapallon rinnalla. Ja kun sitten se jalkapalloilu alkoi lähestyä loppua, niin tein sitten sellaisen ensimmäisen tosi virallisen ja hyvän CV:n itselleni. Ja ansioluetteloon kirjoitin itselleni tavoitteeksi, että musta tulee toimitusjohtaja dynaamisessa kansainvälisessä yrityksessä. Ja siinäkin joku tovi meni, että mä pääsin, että tämä on mun ensimmäinen toimitusjohtajan paikka. Ja on tosi onnellinen, että mä löytän nyt sen paikan täältä. Mullakin on jo niitä työyhteisöjä aika paljon työuralla tullut vastaan. Mä en ole missään kokenut näin hienoa myyntikulttuuria kuin tässä yrityksessä. Täällä on paljon energiaa, positiivisia ihmisiä, valtava hienoa kannustamista. Täällä tuetaan toisia onnistumaan. Kyllä mä sanoisin, että urheilu ja työelämä, niin se on aika looginen linkki toisiinsa. Työyhteisöt on joukkueita, siellä on paljon ihmisiä, on organisaatio ja niillä on yhteisiä tavoitteita. Ja kyllä organisaatio menestyy silloin, kun se koko joukkue pelaa samaan suuntaan. On selkeät yhteiset tavoitteet, minkä eteen jokainen tekee olla rajusti töitä. Mä oon sanonut, että meitä on tänä päivänä Suomessa noin 200 työntekijää ja jokainen meistä on myyjä. Mä olen myyjä. Mun titteli voi olla toimitusjohtaja, mutta mä oon henkisesti myyjä. Ollaan rakentamassa hienoa tarinaa Suomessa. Tämän työn merkityksellisyys. Se, että tässä ollaan aika ison asian päällä, että saadaan turvata koteja, pienyrityksiä, tuottaa asiakkaille mielenrauhaa. Nämä on valtavan merkityksellisiä asioita mulle.